tortilloja tehdään tässä näin. Mieskokka automaattilaitteella. Mulla tänään on tortillapäivä. Joo. On. Ja se paistaa noin paprikat. Joo, eka paprika vähän. No itse asiassa, en mä tiedä. Voidaan vaikka tommoset aloittaa. Kokeillaan taas kyllä hauskaa masinaa. Joo. No tämmönen hauska masina, se toimii kyllä. Toimii kuin unelma. Jopa se toimii. Toimii kuin junareissa. Joo. Se on tämmönen automaatti V. Automaatti V. Joo. Vehe. Joo. Automaatti vehe. No mun mies tykkää laittaa ruokaa ja mä taas tykkään imuroida. Minä rakastan ruokaa. Minä rakastan ruokaa. Pitäis olla varmaan selfie-stikki tässä, mutta nyt ei oo. No. Vittu mikä juurrutin. Älä nyt viitti, kyllä se leikkaa. Toi muuten jyystää kovaa. Kyllä varma. Ei kannata laittaa ainakaan sormia sinne väliin. Noin. Noin, se sinne meni. Kato väli tyhjentää se terä sieltä. Näyttää sulla vähän helvetistä. Joo, nyt se työntää sormensa tonne värkkiin. Mikä se on? Nyt tehdään sormia jäljellä. No ei kannata laittaa päälle ainakaan. Joo, veri on ihan hyvä. Kans. Tää tuoksuu muuten hyvälle. Musta hyvää verimakkaraa. Tää sormet tonne antaa pyöriä. Tää katsoo vähän lähempää, mitä toi niinku duunat. No siinä on vaan vähän sipulia ja jauhelihaa. Vähän sipulia ja jauhelihaa. Joo, laitetaan sinne vähän vapaa paprika. Ikivanhat paprikat, mitkä on varmaan kasvanut jossain, sanooko missä? No, ei ainakaan pellossa. No, en tiedä missä ne kasvaa, puussa varmaan. Ja lisää tulee paprika. Paprikaa vielä. Noin. Sitten, no mä tiedän miten mä teen. Kato se valuttaa noita. Siis mitä se Se valuttaa? valuu paprikan lihat. Oho. Menikö ne liemet sinne? Meni. Mutta toi kuulostaa hyvältä. Valuu verta. Ja nyt meni sormi tonne koneeseen, älä vaan laita päälle. Meneepäs vielä. Noin. Meni melkein lautanenkin rikki. Nonni. Sekin vielä. Saa lyödä ihan kovaa. No niin. No niin. Ja sitten vähän Valkosipulia. joo. No sitä löytyy jääkaapista. Joo, olisiko tomaatti vielä? No laita ihmeessä tomaattiin. Tomaattimurska. Ei, no kun joo. Ei kun joo. ei kun joo. Tomaatti. Musta on kiva, että mulla on tämmönen kotikokka. Ja... Mun mielestä on kiva, että voi laittaa naiselle ruokaa. No niin. Niin kuin yksin syödä aina. Se on ihan tyhmää syödä yksin. Tai no joo, kannattaa sitä syödä tietenkin vaikka. Se on ihan niin perus. Voit sä vähän tanssia? No en, Joo. Pieni pepuheilutus. Ää tästä on mihinkään. Tässä meidän kotikokki, joka tanssii ruokaa laittaessa. Reikätanssi. Reikihieronta ja reikätanssi. Laitaanko kokonaan reikihoitoon? Varmaan täytyy jossain kohtaa. Aina ja kuppaukseen samalla. Joo, sekin vielä. Kyllä lähtee kaikki taudit. Kun vähän flunssaa ne olo, niin kannattaa mennä reikihoitoon ja kuppaukseen. No kannattaa laittaa ne flunssat tonne jauhelijan joukkoon, niin kyllä se siitä lähtee. Siitä lähtee vähän limaa vähän. Sieltä on jäänyt toi vähän pyörimään levypäähän. Ai niin joo, niin jääkin. Vähän keittoa vähän. Joo, vähän keittoa. Ai. No sitten vielä valko. Sipuli.
No se yksi tomaatti, jolta... Mitä mä sanoin? Tomaatti. Ja muska. Joo. Haluatko lainaa tätä? Mikä tää nyt onko? Mitä? Missäs mun valkosiput puristunut? En mä tarvii. Välttämättä. Kokeillaan tätä tällä. No kokeile. Tää on koko valkosiput. Eri terä. Persut erä. Mistä mä voin tietää, mutta... Paljon on maksanut persveroa Suomessa. Mä vain. Viime aikoina. Ihan vitusti. Niin lähti 3 miljoonaa vähintään vuodessa persveroa. Nyt vaihto terä. Älä häiritse, kun mä tuolla keskustelen. Joo. Ootas nyt tomaattia. Noin. Tomaatti menee sinne. Sieltä tulee varmaan tomaattimurskaa oikeesti ulos kokeillaan. Mä oon ikinä nähnyt tämmöstä laitetta. Tää on tomaattilehua. No. Tukkoon meni. Tomaatin kuori. Hyvä tomaatti. Ai se kuori tomaatit ekana vai? Se jäi sinne. Onpa omituista. Tää on sinne tomaattiin. Niin tää on joku... Se on vähän jumittaa. Saatko mitä tosta sais muuten? Sit sais melkein Bloody Maryn. No niin, saiskin. Se hyvän drinkin. Joo. Mä en tiedä mitä muuta siihen tulee. Varmaan potkuliini. Potkuliini. Sinne tulee itse asiassa... No se on tiukka viina, noin 2 senttiä. Joo. Sitten 4 senttiä tomaattimehu. Tomaattimehu. Ja sitten vähän mustapipuri. Ai niin, sitäkin vielä. En mä edes muistanut. Miten mä oon ikinä juonut semmoisen, mistä mä voin tietää. Mä oon juonut vaan mohitoja. No joo, hyvin. Tää pitää pestä. Ai pitää vai? Pitää. Moi helkutti. Pitääkö se laite pestä vai? Se on ihan limainen, se voi uudella tuolla. Se oli varmaan pestä. Sä saat itse laittaa tätä YouTubeen, koska mä en osaa laittaa, että... No kuitenkin vähän tomaatteja. Joo. Mä otetaan sitten vaikka... Tosi vähän. Oh, no niin on. Mitäs tomaatista ei puhu yhtään mitään. Ihan huijaa noit tomaatit. Yritin neuvoa, että laitat tomaattimurskapurkkiin. No laitan senkin vielä. No, laita vaan. Mitä oli laittamassa? Jos sä nyt kaikkea voi tehdä samaan aikaan. Mä oon ihan monitoimimies. Meillä on kiireinen kokki täällä. No, ihan vittu hädässä ja kiireessä joka päivä, kun... En mä tiedä itse asiassa miksi. Joutuu laittamaan ruokaa ja... Se on ihan kamalaa edelleen. No on, varmaan. Ihan hirveetä touhua. Missä se on? Mitä mä edes etin? Tomaattimurskaa, niin, kiitos. Tossa. Mä on kyllä... Kannattaa murskaa hakattua tomaattia. Niin se lukee hakkede. Onko se siis hakattu tomaatti? No kaipa se sitten käy sinne. Hakkede tomaatti. Noi. Noin. Sitten vettä päälle vähän sen. Ota sitä vettä. Ime sitä. Hyvä. Noin. Mitäs sitten? No se valkosipuli varmaan vielä. Joo, meillä on kotona semmonen huippukokki. On. On, todellakin. Tästä tulee varmaan tortilloja taas. Kyllä, tästä taitaa tulla. Taas joo. Keskiviikko Tex-Mex. Siellä on noin. Pitääkö sen antaa muhi vai? Pitää vähän sen... Ei se voi olla niinku liian vetistä, jos se laittaa tortillan väliin. No ei kai. Tosiaankaan. Tulee muuten kaikki ulos. Se tulee vesikielelle kohta. No varmaan vesi herkahtaa tuosta. Heravesi. Voisiko kokki tällä kertaa siivota omat jälkeensä? Totta kai, kato nyt tota. Mikä siinä on ihmeestä? No ei kannata ainakaan laittaa. Ei. Tai leikkaat sitten pois sen pään. Ei leikkaa. No on näin. Kato niitä kynsiä. Ei kato. Hyi. Oho. Tää vittua. Onko sekin jauhomeissa vai? Kato. On hometta. Sielläkin. On hometta. On. Mä pois. No niin. Mene pois. Sittenkin home. No tää jääkaapissa kasvatetaan täällä homesieniä.
Itse asiassa valkosipuli pitää kasvattaa kyllä huoneen lämmössä, mutta... Niin pitää, mutta mitä vittua? Onko sekin omessa? Ei kai. Ei tässä ole vaan värivirheitä. No mitä? Huhhoja. Minä pitäisi säilyttää oikeesti huoneen lämmössä. No niin, ja niitä pitäisi. Niin mä teen aina kotona. Joo. Laitoin sipulit ja valkosipulit huoneen lämmössä. Tuo kokki on meillä käymässä, niin se tiedä. En ymmärrä. No on vähän... Kuinka monta kynttää? 5. 5 riittää varmaan. Laitas 6. Laita vaan. 5 vai? Joo. 6 joo. Laita. Mikä Mitä mä kuulen taas? Kuulen harhoja. On meillä kokki, joka kuulee harhoja. Minä on sekaisin päästä. Laita tää. Laita se sinne. Ei niitä sormia taas sinne. Älä laita niitä. En halua edelleenkään leikata sormiani irti. En ole hävinnyt niin paljon uhkapeleissä, että pitäisi leikata sormet pois. Siis oot sä pelannut uhkapelejä vai? No, joskus pokeria kerran kännissä. Selvä juttu. Selvillä. No niin, ja nyt meni nekin sinne. Kone leikkaa kohta kiinni. Eihän sieltä tullut mitään ulos. Nyt on kaikki siellä. Jumala, autetaan kyllä. Ihmepeli. No okei, onhan siellä. Kato. Näytä. Valkosipuli. Näyttää olla vähän murskaa. On, just sitä. Joo. Aika hyvä laitit. On, no. On paskaustus ollut. Ei ollut. Jos se leikkaa punajuuria nauriksen, niin kai se leikkaa kun se on valkosipuli. Missä kauriin luu? No sitä mä en tuskinpa se mikä luuleikkaus on. Ei oo. No, kuoria kannattaa sinne laittaa. Pilaa ruoan. Sieltä tulee tuossa valkosipuli ja laitat sä musta pipuri sinne. Joo, tää tuoksuu hyvältä. Niin munkin mielestä. Oikeesti. Joo. Että nyt meillä on kunnon tortilaineksi. No, kunnon valkosipulinen tomaattituoksu. Kaivetaan tuolta nyt vielä kaikki pois. Hämmästyttävää. Mikä kone? Moi, mikä kone, ihana kone. Helpottaa ruoanlaittoa oikeesti. Minä rakastan kone. Okei. Tuossa on vielä jotain jäljellä. Mikä valkosipulin tuoksu. No, mitä täällä? Nyt se on ihan jumissa. Vai nyt se jäi sinne vai? No, ihan jumissa. Nyt meni koneet tukkoon. Voi voi. Kokeillaan tää pyöritystä. Eikö se ole mitä? No, eikö se ole mitä toista vaihdetta? Ei oo. Tossa vai? Mikä? Toista vaihdetta, et vois. Tossa vaistetta. Et siinä koneessa vai yksi vaihe? Vaan yksi vaihe, joo, ei 13. Ei voi sitten mitään. Ei oo. Ne on 6 vaihteista saatana manuaalilaatikkoa sattuu. Miten sä sen laittaisit sinne? En mitenkään. Niinpä. Ei jos vaihde keppiä tossa. Siinä vai yksi nappula, mitä pitää painaa. No. Ihan huomionhakuista toimintaa. Näköjään koko laite. En tiedä kuka tuonne keksinyt, varmaan Aalto-yliopiston jossain vaiheessa. Joo. Hän tietää, että kyllä mä tiedän miten punajuuret ja porkkanet ja lantot lähtee. Ihan varmasti joku niin siinä. Ja perunat. No kyllä minä tiedän perunoista kaiken. Kyllä minä osaan pilkkoa perunoista. Se oli sitä. Se on sieltä selittynyt varmaan ihan kännissä suunnitellun laitteesta. No on paskana nyt. No nyt se on paskana. Yksi paskainen, ikainen. No, ei se haittaa. Sen voi pestä aina. Joo, se voi kuunnella näin. Joo, tää varmaan. Vai niin sitten voi roskat roskiin yleensä. Vai on violilla. Meillä olisi lajittelee täällä. Siis kokki lajittelee. No niin, kun siis yksin keittiössä, niin kaikki pitää tehdä itse. Ei kai siinä mitään muutakaan voi. Ei, antakaa mun kaikki kestää. Kaikki pitää aina tehdä itse. Tee se, teepä se, teepä ite.
Tee se itse mies. Auttakaa joku. En pysty. Konalassa joku toinenkin tee se itse mies. Missä? Konalassa. Ai Konalassa, niin Joo, mä kuulin just, että Konalassa kanssa yksi tee se itse mies. On varmasti. Konalassa niitä löytyy paljon. Joo. Mutta me ollaankin Espoossa. Nyt me ollaan ei olla Espoon torilla, muuten me ollaan jossain. Ei me olla, kyllä me ollaan Leppävaarassa. Raitilla. Tai siinä varrella. Niin siis joo. Harakan pesän yläkerrassa. Mitä sä oikein teet siellä? Kaadan itselleni vähän lisää olutta. Siis olutta? Kyllä. Juot sä olutta? No ei kai sitä niinku... Onko meillä juoppokokki täällä? Ei. Kyllä keittiössä voi vähän nauttia olutta. Eipä sitä Tämä voi. on laillista mun mielestä. On kai. Kuulemma Suomessa edelleen. Kokista tuntuu hyvältä, kun saa vähän hieno juoma. Joo, nyt on... Mikä tää on? Vaahtoviiksi. Tiedätkö, kokilla täytyy olla maitoviikset. Maitoparta. Maitoparta. Ei Ei sillä olisi partaakaan. Ei oo mitään. Ei, kun se on pikkonen sänki, ei se haittaa, voi kuustakaan. Noin amis. Joo, mun on pakko katsoa, Amisviikset ja amispoppia. ihan se ei ole sama, mutta toi vaikuttaa tosi hyvältä. On se. Minä en mitään ammattikouluja käy. Perkele. Noniin. Se on siinä. Annetaan sen muijas siellä. No muhikoit sitten. Jos se on muivainen. On se muhevaisen hyvät muhevaisen piivit. Mitä ne on siis muutaahan ne tekee muhevaiset? Niin ne tekee. Edelleenkin. Kasvattaako se jotain kukkia vai mitä? Kanoja. Kanoja. Aha, selvä juttu. Kot. No miten se meillä se vanha kekkilän muutamainen? 1 kakkaa, 2 kakkaa, 2 kakkaa. Ootas nyt 1 kakkaa, 2 kakkaa, kanin kakkaa. 3 kakkaa, 4 kakkaa, 5 kakkaa, 6 kakkaa. Mä annan toikin nyt vielä tommonen. Laita ihan kaikki vaan sinne. Kaikki. Joo. Mä annan vähän puolitie. Joo. Tää tulee liian pitkästä vielä, tää on 17 No mikä se on se minuuttia. tienhuoro? Niin se olisi se tienhaara. Tienhaara juttu. Mun on pakko laittaa poikki, koska kukaan ei katsoa me kokkailu. Hyvä, laita pois. Joo.